Kevät on kirkkauden syntymää. Kevät on pimeyden kuolemaa. Aurinko sytyttää orastavan elämän. Aurinko paljastaa kuoleman. Jäät lähtevät, särjet kutevat, ihmiset vapautuvat. Siemen kylvetään ihmiseen ja peltoon. Krookkukset ovat korvaamattoman kauniita sen pienen hetken, jonka ne kukkivat. Jotkut kaatuvat, kun menee huonosti. Jotkut kaatuvat, kun alkaa mennä liian hyvin. Äkilliseen muutokseen, huonoon tai hyvään, on vaikea sopeutua, jos se varastaa menneisyyden. Valo tai valon puute voi sokeuttaa. Minä herään rakkaaseen auringon valoon.